Mä yritin... Mä nyt pelaan tällä, mun isoveli ei tiedä, kun se katsoo elokuvaa. Hei, osaako kukaan nyt auttaa? Mä lähden tästä oikeesti kohta, jos kukaan ei auta. Mä laitan toiselle servulle. Tyhmä. No Foxy, mitä mulla pitää? Sulla on varmaan mikki USB-johto irti. Mulla monesti käy silleen, että mun mikki ei kuulu. Kato se viesti, mä laitan sulle. Ei kun mitä Foxy? Niin, että kun mä latasin semmosen hakin, missä luki niinku, ostin vielä eurolla. No kun toi kysyy, että mitä pitää tietää. Niillä eurolla, PayPalilla, niin sitten siellä luki, että this is no virus, niin mä kysyin äitiltä, että pitäisikö ladata, niin että kun siinä luki, että ei ole virus, niin sitten se sanoi, että joo saat ladata, niin sitten niin, voisiko joku auttaa, kun mä en saa tuota hakkia toimimaan, kun siinä on nimenä Trojan Horse. Mä yritin Google Horse hack, niin sieltä löytyy jotain runescape-videoita. Niin kuin nyt mä tarvitsen tietää, miksi emot kulta. No kun mä yritin sitä jo. Hei, voit sä kuunnella? Sitten, kun tää on mun isovelin kone, niin se on nyt vähän vihainen, kun tää kone on vähän hidas. Tietää. Voit sä kuunnella? Ja osaisiko nyt joku... Voit sä kuunnella? Ja sitten jos joku aikoo vielä kerrankin sanoa, että se on virus, niin se ei oo, kun siinä luki, että se ei oo. Et sä kuule, kun ihmiset voi huijata sua. Miksi ne huijais, jos mä maksan niille siitä? Miksi ne huijais, jos mä maksan niille siitä? Ei siinä ois mitään Sinä maksat jostain viruksista. Ei se oo virus! Hei ihminen, voit sä kuunnella? Mitä? Mä laitoin sulle viestin, voit sä kattoo sen? Minne? Tähän chattiin, sun niinku chattiin, tiedätkö miten tää Se on piirutunnuliikka. No ei ole! Tämän pojan Laitoin sulle nousee koko kaveripyynnön, ajan. voit sä kuunnella? Kuuntelen. Niin, mä laitoin sulle kaveripyynnön, voit sä vastaa siihen? Mäkin lainan kaveripyynnön. Voidaanko olla kavereita? Voidaanko? Mulla ei oo kavereita. Voidaanko olla kavereita? Kiitos. Osaatko kuunnella? Hei, niin mä hyväksyin nyt ton. Niin, Joo, voit sä laittaa kaveri. mulle vastata niihin viesteihin? Niin sun pitää poistaa System 32. Sora nyt kertoo, miten se toimii. Niinku miten se saat toimii se häksi. Mä oon kokeillut jostain System 32. Ei se antanut, se sanoi jotain erroria, kun mä yritin poistaa sitä. Aika nopeasti poistaa. No mitä mä nyt mun elämästäs kerron. Tää suorastavaa. Toi sanoo toi Korra, että mulla pitäisi lataa joku uusi hakki. Että mulla pitäisi poistaa se vanha Trojan Horse niminen hakki.
Vaikka mä maksoin siitä 5 euroa ja 5 euroa mun kuukausi rahaa, niin mä palat tuhlailemaan poistelemaan sitä. Mitä kenttä kovis? No mitä? Pitää kuunnella. Joo. Joo. Ja jos sä yrität väittää, että se Trojan horse on virus, niin ei se voi olla. Mä kysyin, oli joku, siinä luki joku send email to admin. Mä lähetin mun omalla sähköpostilla sinne emaili, että tää häkki ei toimi, niin ne sanoi, että hahaha. Niin ne ei niinku kertonut mulle, että miten se toimii. Niinku... Kun mä Google-käänteellä käänsin englanninkielisen. No miten se voi olla virus, jos siinä luki? Tiedät sä kuule, että niinku ihmiset huijaa, toi on niinku yleisin huijaus. Sanoit, että se ei oo virus, se on Kyllä. oikeesti virus. Kyllä avasti varoitti, mutta ei se voi Olisiko olla kannattanut virus. uskoa sitä varoitusta? Miksi ne tekis vaan viruksen häkin tilalle, jos mä maksoisin? Kuuntele, hei tyyppi. Kanssa. Nyt se järki käteen ja helvettiin sen kanssa. Mikä on trolli? Sä tiedä mikä on trolli. Jätkä, voit sä kuunnella? Sen nimi oli joku troll kupkake. Niin onks se niinku semmonen? Mitä? Saanko mä kysyä, että miten vanha sä oot? No ei se nyt oikeastaan. Älä, en tee mitään. Mulla on puukko kädessä, mä vaan haluun, älä ammu mua. Hei, sovitaan on puukko kädessä. Älä ammu. Miksi sä ammuit? Ei oo Troijala. Mikä on? Siellä, no tietenkin se on troijalainen, kun siinä luki, että Trojan horse. Kai se on se haki nimi on troijalainen. Se on haki, tietenkin. Siis troijalaiset on tehnyt se haki. Ei mulla oo mitään bitcoinia. Mikä se on? Se on troijalaisten hakki. Mistä mä saan sellaisen? Salatasit K-kaupasta. Paljon se maksaa? Euro 92. euro 10. Ei, kun nyt tarkka hinta. Euro 10. Pyöristetty. Mitä sillä voi tehdä? Euro 10. Onks se joku häkki? Jos se on CSK-häkki, niin mistä se voi ostaa? K-kaupasta. Ai kysynkö mä kassalta? Vai mistä mä kysyn silloin? No, paljon se maksaa? Kato, kun mä saan ensi kuussa 5 euroa, kun mun kuukausiraha on 5 euroa. Niin mä... ER, kuuntele. Onko se vähän köy? Voit sä kuunnella? No tarviiko valita? ER, kuuntele.
Voit sä kuunnella? Onkin vähän vähemmän. Kuuntele. Asuuko sä Joo. poika Roskiksesta? No en. Jar. Voit sä kuunnella? Jos, No mitä? jos sun rahas on 5 euroa, onko sä köyhä? Opettele sanoo R. Sinun ei sanois yhtään mitään. No, opettele hankkimaan rahaa, vitu köyhkäin. Joutuuko syömään makaronit mukista? No ei se tuu, mä... No luuleeko sä, että se tulee? Voit sä vastata sanoo. mun kaveripyyntöön? Se kattoo elokuvaa. Tyyppi. Mikä on trolli? Peikko. No, mitä tarkoittaa No ei oo, kun tuo justiinsa sanoi, että se on peikko. No ei se voi. En mä ostanut virusta, se oli aimbotti. No toimiiko se? No ei. Sitä mä sieltä koko ajan, että miten mä saisin toimimaan. Minä kerron. Sata kertaa sanottu, että poista systeemi. No en poista, kun mä kokeilin jo. Haluatko sä kuulla miksi se ei toimi? We must move. I'm throwing smoke. Throwing flashback. Jar. Smoke. Molotov. Mitä? Voit sä kuunnella? No mitä? I'm throwing a grenade. Että. Voit sä siirtyä siihen chatin puolelle, niin mä voin neuvoa sua. Ei se siirry mihinkään. No en usko, että sä osaat auttaa. Paljolla. Mä voin ensi kuussa ostaa 5 eurolla. Millä mä niinku maksan sen? Joo. Joo, on tapittain tiedä. Flashback. Decoy. Throwing a decoy. Opettelet pelaa sitä CS, niin sua ei tarvi ostaa. Mä osaan pelaa. Korra, älä spämmää! I'm throwing smoke. Täällä on Ui, että tiedätkö, että se spämmäs tarkoittaa? Throwing fire. Tää korra ärsyttää. Grenade. Kukaan. Laita report. Eikö kuulu? Miten ei muka kuulu? Kyllä kuuluu. Terrorists win. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Hei! Osaako nyt ihan oikeesti kukaan auttaa vai pitääkö mulla vaihtaa serveriä? Kuuluuko tää mun ääni? Serveri. Kuuluu. Juu. Decoy is out. Grenade. Grenade. Terrorists win. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Kannattaa toimia. Come on, let's go. Kuulitko Eari?
Tauskuveri. Eikö tullut Sam4A4 X-ray? Minimal VR. Mä ja servua, kun kukaan ei auta. Hei vaan. Näytti arvoa kuin jollakin ihmeen Jark-pateerilla. Sinne meni.